poikansa prinssi Felipen hyväksi. Itä-Ukrainassa sadat venäjämieliset separatistit ovat hyökänneet raja-asemalle Luhanskissa. Ihmisoikeusjärjestöt arvostelevat Australian aikomusta ulkoistaa pakolaisongelma Kambodžaan. Suomeen virtaa etelästä lämmintä ja kosteaa ilmaa. Myös sadekuuroihin kannattaa varautua. Tämän uutislähetyksen toimittaa Katriina Kettunen. Hyvää keskipäivää. Espanjan kuningas Juan Carlos luopuu kruunusta. Espanjan pääministeri Mariano Rajoy ilmoitti asiasta hetki sitten. Espanjan kuninkaaksi Thank you.